vapaana vain unelmat seuranaan. Ja hehkuvat tähdet karttanaan. Yksinäinen kulkija vasten... Hola, mei, älä, se nimi on Jan Eloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on kesävlog 2022 päivä 10.30. Joo. Mä olen nyt koko päivän luonut soittolistoja YouTube-puolelle, niin siksi en ole kerinyt vlogailemaan. Joo. Kyllä mä olen tehnyt 2 videota tänään. Tämä on mun 3. Ja joo. Live-pive tulee jossain vaiheessa taas. Joo. Mä olen tänään... Miksi mulla on 2 arikoivasta? Mä en tiedä. Sä oot vaan luonut 2 arikoivasta. Tai sit se pukaa. Mun mielestä mulla on vaan 1 arikoivasta. Mitä? Yksi, kaksi, kolme, neljä, kuusi, kahdeksan, 19 soittolista olen luonut tänään YouTube-puolelle. Mikä katsoa YouTube-puolelle, että onko sulla 2 arikoivusta? No käy. Mun mielestä mä en oo. Juttu bloksi. Jo pitäis taas tehdä uusia tanssivideoita jossain vaiheessa. En tiedä milloin, mutta... Ei sulla oo kyllä 2 arikoivusta. Sit se pukaa. Joo. Hyvä musiikkia. Ei ollut. Jo osalle suono siitä minun introsta löytävä musiikki. On mun sit se 1 kappale siinä. Ai joo. Siis onko se jee? Yeah. Katsotaas mikä soittolista. Älä lähetä soimaan mun. Niin, mä katson sen nimeä vaan. Vai tarvitaanko sitä Coca-Cola-juttu vai? Ei, ku se mikä... Niin juu se. Intro. Joo. Odotus. Kun sä sinä halusit. Joo, odotus. Mä katson mikä se... Mä oon nimennyt sen soittolistan uusi. Ai ja. Siellä on 1 biisi ja se on se Animals. Animal, ei Animals, vaan Animal. Mut jo leikki kumminkin. Se on siellä ylhäällä. En tiedä miksi nyt kysyin, mutta... Kyllä se tällä. Tää? Kyllä se tallella on, kun mä siitä tykkään. Coca-Cola-songista mä en ole luomassa. Heti kun mä ilmoitin, että mä saan vanhan puhelimeni, heti tuli kysymys, milloin mä saan sen vanhan paremman puhelimen takas. No mistä mä voin sen tietää? Niin no ei sitä välttämättä voi tietää. Se tulee. Mistä mä sen voin tietää? Niin, ei sitä voi tietääkään. Turha kysy niin aikaisin, kun
Kai siitä tulee video, että nyt on vanha puhelin taas käytössä tai jotain. En mä edes sulle puhunut. Ei, mä niin kuin vaan sanoisin, että kyllä sit pitäis tulla kylmään pianosti. Mielestäni se pitäisi olla itsestäänselvyys, että kun sä seuraat, niin sä tiedät, että milloin tulee. Ja jos et sä seuraa, niin sit sä et tiedä. Aika useasti mäkin olen saanut selville kaiken, mitä sulla on uutta sun videoiden kautta. Miksi pleikkari näyttää, että mulla olisi kaksi aurinkoimusta? En mä tiedä, se vaan pukaa. Sä oot jumalaks lavisiakin. Jep. Luono. Ja jumalmeno. Juu. Spottari vois kyllä luoda jumalaks lavisistakin soittorista. Kas kun et siihen samahan laita. Niin olisi kolmas tai... Niin, toi jumalvelhon kanssa. Niin. Eikä tossa jumalvelholla ole niin paljon sitä musiikkia. Ja se on kumminkin eri tyylistä toi jumalvelho kuin toi jumalaks lavis. Mutta se kolmas nainen ja se Pauli Hanhiniemi, niin se kuulostaa niin samalta, että se on melkein niin kuin sama artisti. Siinä ei ole mitään eroaisuuksia. Voi heittää, oot katelina, kun mulla on hieno Lordi-levy. Olen vähän katelinen. Olet sä sen jostain katelina? Kun sä olet... En mä negatiivisella tavalla ole katelina. En mä ajattele sitä negatiivisesti, jos mä jostain katelinen. Mä silti pystyn olemaan iloinen toisen. Mutta joo, summaru. Ilo kanava. Hei!